mä oon Sam Sakurunen ja mä oon täällä pääsääntöisesti koodaamassa, mutta myös teen markkinointi. Mä oon Jukka Tukiainen ja mun päätehtävä on oikeastaan tuommoinen liiketoiminnan kehittäminen, varsinkin digipuolella. Asiakas oli tilannut meiltä tähän Windows Phone appiksen ja sit mä en ollut ennen säästikin tehnyt, niin mä sanoin, että apua, tulkaa auttaa mua tekemään tällaista. Sit siihen istui yksi kaveri viereen ja sit me koodattiin Windows Phone. Toisen puolet päivää mä tein tällaista mun omaa Bisse-nappiprojektia, mikä tulee Brewdogin kohtaa aukeavaa baariin. Eli sellaista nappia, mitä painamalla tulee kaljaa pöytään. Siis, no mä käytän päätä. Mun tärkein työkalu on pää reaktorin myötä. Toiseksi tärkein työkalu on postit-lappu. Meillä on tää firma sisäinen irkki kuin Slack, mitä paljon käytetään ihan siihen, että pystyy juttelemaan, kysyä sitä apua. Ja tuo analytiikkapuoli, niin Google Analytics, Optimizely AB-testaamiseen, paljon erilaisia tällaisia analytiikan visualisointityökaluja, niin kuin Geckoboard, millainen tuolla alhaallakin meidän toimistolla pyörii. No ihan valtavasti. Mä itse tulin tänne pitkälti sen takia, että mä halusin oppia koodaamaan. Täällä on kuulemma hyviä koodareita. Se kombo on tosi kova, että on tosi osaavia tekijöitä ympärillä ja sitten ne on valmiit auttaa. Tänne se kyllä vie tosi vauhdilla eteenpäin. Yhdessä tekeminen ja yhdessä niin kuin asioiden niin kuin eteenpäin vieminen, niin se on onnistuu niin kuin reaktorilaisten kanssa niin kuin parhaiten. Siinä vaiheessa, kun tuntuu, että ei osaa, niin voi nostaa kädet pystyyn ja ei tarvitse hävetä sitä. Ja sit saa jeesiä. Se on mulle niin kuin työkaveri reaktorilaisesta ikään kuin tärkein. Mutta kaikista tärkein juttu on se, että mä voin mennä mun työkaveritten kanssa bisselle torstaisin.